No niin, taittaa vähän sattaa vettä, mutta se ei haittaa meitä. Heitellään tässä vähän ja rupaatellaan näin. Ennen kuin Suomen peli alkaa, niin vähän kalastusta tässä otetaan. Tätä ei tosiaan tarvitse tasaisesti vaan kellolla, että siinä ei tarvi pyssätysliikkeitä tehdä. No voi niitäkin tehdä jos haluaa, mutta katsotaan, että jos sillä olisi haukia liikenteessä. Kyllä tuolla sitten on, kun mennään tuonne tuon. Toiseen paikkaan, sinne kunnon haakipaikkaan. Tämähän on semmonen, että tämä välillä käy kyleillä, mutta minä sitten luvin tuosta, oliko se erälehti vai mikä, niin se ei haittaa mitään, että se vaikka se kato, kun se uipi, kun se käy kyleillä tuo kumivälillä, niin se siinä lehessä on, että se niinku terävöittää sitä, houkuttelee vielä enemmän sitä, niinku sitä haakkeen, kun se kun käy kyleillä, niin se niinku matki, niinku, että se olisi niinku joku kuollut tai semmonen haavoittunut kala. Kun se ei koko ajan välttämättä niin kuin suoraan ole, että se välillä saattaa käydä kylellä, niin se ei haittaa mitään. Nämä on ihan mielenkiintoisia nämä kumiviehet tosiaan. Että niitä on nykyvästi, kun ne on niin suosiossa, että paljon ruvenneet näillä kalastamaan. Pitäähän niitä silloin hyvin itsekin koette tosiaan siinä vihreässä värrihän se ihan hyvin antoi niitä tärppiä jo. Se vihreä. Vittu, pitäisiköhän vaihtaa se vihreä, kun se on ollut niin varma. Nää vaan sen vitun vihreä. Tää lähtee vaihtamaan. Tämä on niin video, minä pistän sitä ihan raakana. Ajattelin laittaa, että en editoi mitenkään. Ei jaksa nyt editointiohjelmaa aakasta tänne. Oma aikansa kuitenkin mennä, kun niitä editointijuttuja nostetaan vähän tuota, niin niitä tekee, niin vähän tuo. Vaahdetaan tuota vihreä kumi tuolta ja laitetaan tuohon. Tuonne on yhdellä. Tämä on kahdella koukulla. 2-3 harro on tässä. Toisessa on yksi puoli. Vähän kalastuspuuhia tässä ja sillä lailla. Mitäs mieltä olette ihmiset tämmöstä niinku kalastus ja tämmöstä niinku kalastus kautta rupaatteluvideosta, että tämmöstä niinku ihan mennään tämmöisellä rennolla meiningillä, että ei sen kummasempia. Jutellaan vähän tässä ja tuota heitellä. Eikö se kuulosta ihan hyvältä? Ihan hyvä homma. Jospa siltä kohta hauki iskisi. Saa tässä. Hei, sehän mulle tuli mieleeni eilen, kun selasin noita vitu Expertin sivuja, niin siellä on tuota semmonenkin kamera on niinku, mikä se on? Water Predator nimeltä. Niin se tullaan niinku tuohon johon niin siimaa vähän ennen tuota uisinta kiinni. Se on V-alainen kamera ja se näyttää niinku P-alla kuvua. Vähän rääkkeä. Napsahti rääkkeä. Niin tuota hei, elä, elikkeä tulu, hei! Minä kuvon nyt, että tulee tänne pärisemmä. Mä että nyt mänkeleikimä niillä vesipyssillä, kun minä kuvon, kato, ei saa tulla ääniä tänne. Niin tuota
pakko on lapsille sanoa, niin kun niitä ei saa näkyä näissä videoilla, niin käskee aina muulle leikin. Niin se Water Predator, niin se on semmonen perkele. Niinkä se tuu siimpäin. Se tullut tuohon niinku siimman kiinni, se kamera. Jonnekin tuonne niinku siimman ja se kuvoo niinku sitä viehettä, kun se tullut tuolla niinku tämä viehet tuli, se kuvoo siellä veen alla sitä ja siinä niinku näkyy tärpi. Minä katson yhden videon, kun se Water Predator on, niin se siinä niinku kalasti ilman koo, ei ollut mitään koukkuja. Joku tommonen kumihärpäke oli justiin se veti, niin näkyy kun haaki tuli aina perässä sivusta ja vaikka mistä koitti iskeä siihen. Mutta minä en tiedä sitä vaan, että miten se toimii, niin kun tuolla ulkomailla on just aika kirkkaita vesiä. Missä ne niitä kalastushommia kuvuu, että miten se toimii tiellä, että tummemmissa vesissä, että miten se kuvuu tuolla veen alla. 720 kuvuuhan se antaa se kamera. Kyllä se niin siinä kirkkaassa vesissä ihan selvästi näkyy hyvin. Haaki tuli vittu perässä saatana ja koitti sitä kumiviehettä suohan suuhunsa. Ja sitten on semmoisiakin videoita, missä niinku oli koukut ja kalaa tärppäs, niin se näkki, kun se sitä että noussoo saatana. Semmonen voisi olla hankkimisen arvoinen, jos ainut kysymysmerkki on se, että tummempi vessi, että miten se näkyy tuolla veen alla sitten. Se minua sinä mietityt. Se taittaa, se oli 650 € on semmoisen hinta. Mutta ei nyt pahaa. Voisin ostaa semmoisen, mutta en tiedä. Onko kellekään siellä katsovista kokemusta, että tai videota, olisiko niinku Suomessa onko semmoista käytetty niinku tummissa vesissä. Kyllä se uipi nätisti vaan tuo. Tämä kumivie. Se on kyllä niin houkutteleva tuo liike, että tästähän minä niitä muutamia haakkia on suotu. Pieniä lirppuja, mutta eihän sitä ikinä tiedä, jos tulee kohilleen sattuu. Milloin se sattuu, se iso. Tästä on kuitenkin se nuapuri, se 9,6 kilon haaven suonun tästä joesta. Eihän tuosta kaapua viime viikolla, kun se on. Kyllä tässä niitä petoja on. Se kun osuus kohille. Tämä on nyt kaikista tärkein. Nyt tämä, että suotti niin tämä kalastusaluille ja vehket ja kamera hankittua. Onhan tuota tuli jo 8 minuuttia. Minä näen tästä suoraan. Kameran pieltä näkyy tuo aika. Paljonko on kuvattu? 8 minuuttia. Tuo on vielä mitta. Tuolta pitempi video haette, vaikka pitempikin video tullut, kun nää sen raakana tuikko, niin sitä ei tarvi sen kummimmäisen ruveta käsittelemään. Otetaan tuolta välillä. Voitaisiin tuossa koettaa semmoista välillä tuommoista pyssätysliikettäkin. Mutta siinä lehdessä, kun minä silloin luvin just näistä, niin siinä on, että se toimii paremmin semmoinen niin kuin tämmöinen just tasainen kellominen. Kellominen vaan, että se ei näihin toimi niin hyvin se, niin kuin se pyssätys, mutta se ei vähän riippu. Riippuu tietenkin, kun eihän tämä nyt jiki oo. Jiki oo, että jikille on sitten niin omat juttus. Kylläpä tuo on ihan tällä tasaisella kellulla niin ottanut tuo haaki näihin. Että ei sinä sen kummasempaa tarvinnut tehdä. Tuolla just ylempänä, kun tuonne lähettää, niin tuonne kamera osoittamaan suuntaan sitten, niin siellä on sitten paikka, sitten tuonne toiseen suuntaan tuonne, kun lähettää sitten tuossa, niin siellä on sitten, hei! Elekee tulukaan nyt, menkää äitiltä kysymään, kato kun että työ voi tänne nyt kameraan tulla.
Ne on nuo lapset, kun ne... Pojat on poikia. En minä voi tosiaan niitä kuvata, noita lapsia, kun... Mutta... Siitä saattaa silloin haloo nousta, koska... Minä kun en ole niihin... oikein isäni... Silloin saattaisi tulla sanomista jostain suunnasta. No, ja lapset pitää erillä. Tietenkin niin sitten kun mulla oma lapsi tullut, niin sitähän minä kyllä voin kuvata, että siinä ei ole se sitten mitään ongelmat. No missä ne on ne haavet? Kyllähän sitä tosi ihan mielenkiintoisia pätkiä saa, jos noitenkin poikien tohja kuvaus, että on semmosia kuijeta välillä. Tulis kyllä ihan mukavia pätkiä. Tai ei siinä mitään. Kyllä me ihmiset näinkin pärjätään. Water Predator, sekä se on vittu nimeltään, mutta sepä mikään vitun Predator se on. Kamera, joka tuli siihen vitu vieheessä, jo siimman kiinni. No minä en nyt oikein ole ymmärtänyt niin kokonaisvaltaisesti, niin kokonaisuudessaan sitä, että mikä siinä on niin se, että siimmanko se, minä en nyt käsittänyt sitä, että se, johon niin se tuohon nyt joka tapauksessa tullut. Mutta minä mietin sitä, että eikä se vittu, jos se johon niin se katkoo siimat, niin sinnekö se jää se kamera, saatana. Että mikä siinä on se systeemi?